on niin kuin sillä asiakkaalla, että pitäisi kuinka laaja. No jokin, se on ensimmäisenä. Mitä seuraavaksi? Että tämä on menemään. Ikään kuin ohjata. Ei tule edes mieleen. Sillä on niin vääristely. Niitä varastetaan. Ei. Paitsi ennen kuin myöhemmin ajatellaan. Joka tapauksessa. Aika hyvä se tyyppi. Tuli melko lähelle se. Räpsyttämään silmäripsiä. Onko sä opettanut sille silmäripsiä räpsyttämään? En. Se osaa se ihan luonnosta. Siellä maassa ei voi olla kahta. No kuruskeilla on pyllyssä vieteri. Onko se Kiitos. Mutta periaatteessa mitä me seuraavaksi?